Oi, soccer. Oh! Ei, mä kuolin midis neljän tapon jälkeen. Aha, vittu. Aua! Milo te? Voi vittu. Mä muistin kaksi kertaa jalkaa. Mitä? Vittu se ampui nopea kaksi kertaa pää. Vittu D-man. Ei, se ampui mua nopeammin pää. Kenellä on sinko tässä vaiheessa vielä? Mitä saatanaa? Miks mä lataan Odinia? Mitä toi demon tuolta tää kaikki? Joo, se demon osuu aika hyvin. Mitä vittua? Demon ampui mut seinän läpi vaan, se ties vaan, että mä olin tossa. Usetusta. Vittu! Soru perse. Hyvä. Mäkin tapoin sen äsken. Hyvää työtä. No vittu tätä Odin vitu perseilyä. Liikaa vihollisia. Aa, niillä on spektra. Ei saa, keli. Mitä helvettiä? 37 ampuu semmoista ne kaikki. No voi vittu, no jos ne on granaatit, niin eihän tästä tule enää mitään. Vittu, kiva nää jutkeen. Miten toi tie mukava tie, sit vaan muka tuolla? Vittu. Onks sun Skyun lokattu aika hyvä?
Ai mäkin sain granaatin. Ei, mutta tässä voi tulla sellainen kikki, että sä et oo lukannut. Ah, voiko mukaan? Voi. Oho. Yes. Se paska. Nautin. Kiitos, Taustina. Ai persereikä. Ai vittu. Nyt mulla on rensi. Mullakin. Vielä shortit. Meillä on vissiin vähän... Yes. Vittu! Nyt mullakin on shorti. Ladailla. No, vittu! Ei kuollut. Tää on muuten toka vikaa se, ennen kuin tulee puukko. Tää on vikaa se, ennen kuin tulee puukko. Niin siis. Match point. Ok. Antaa tulla. Ei saatana. Miten toi voitti mut? Toi tumma ihonen voitti mut, vaikka mäkin olin tumma ihonen. Oho. Miten mä hävitin ne kaikkeen keskellä. Saakeli, Demon voitti. Demon oli aikamoinen tappaja. Se kyllä oli, joo. Se on aika hyvin Phantomille AK. AK Vandalia. Okei. Okay. Sitten vielä Unrated. Älä laita Unrated. Laita yksi Replication, sit toi... Kerttu saa.